esitellä tän kämpän. Ja täällä on tämmönen näköalapaikka. Tää näkee kaikkialle tälleen. Tuolla on toi siisti merijutska homma. En tiedä, toi näyttää siistille. Sit tää on vähän niinku tämmönen vesihissi ylös ja alas. Ja siis täältä mä haluan näyttää, että kertokaa ihmeessä jotain hyviä rakennusehdotuksia. Että mitä vois niinku rakentaa niinku tonne, tuolla on vuoren päällä jotain. Sit tuolla on toi Cherry Blossom biomi. Tänne vuorille joku kylä. Sinne Cherry Blossom paikka joku japanilainen samurai-talo. Mä tiedän. Tai sit ihan vaan kaiken keskelle joku possupatsas. Siis kertokaa ihan mitä vaan ehdotuksia. Tehdään vaikka silleen, että se ehdotus kommenteissa, milloin eniten tykkäyksiä, niin mä rakennan sen tänne. Ja joo, sit täältä sisältä, tässä on niinku tää aulo, täällä on chesti, täällä on uunit, kaikki tässä on tää. Täällä on tämmönen pikkuhuone, en tiedä miksi mä vaan tein tommosen. Sitten täällä on makuuhuone, täällä on koira. Laittakaa myös kommentteihin koiralle nimi. Ja no niin, täällä on tää. Ja no, tässä taitaa sitten oikeastaan ollakin jo kaikki, joten no, kiitos että katsoitte videon ja nähdään seuraavassa videossa.